Hei. Kiitos, kun vastasit mun ilmoitukseen. 50 runoilijan alku etsii kokenutta muusaa. Kyllä mä tiedän, kuka kaipaa mun palveluksiani. Oot sä toiminut aikaisemmin muusana? Joo. Mä olin Tommi Tabermanin muusana pari vuotta ja sit mä olin Tomi Kontion kanssa jonkun aikaa. Okei. Okay. Tomi julkaisi mun aikana 2 runokirjaa. Sai tosi hyvät arvostelut ja Tomi taas sitten kirjoitti ensimmäisen romaaninsa Uumen. Arvaat varmaan, kenen Uumenesta siinä on kyse. Joo. Ja sit mä olin Jyrki Lehtolan kanssa vähän yli vuoden. Tän kolumnisti Lehtolan. Joo. Jyrkilläkin on herkkä puolensa. Niin. Mä innotin häntä kirjoittamaan proosarunokokoelma Sinuus. Sinuus. Minä ja minuus, sinä ja sinuus. Joo, menee. Hän halusi omistaa sen mulle ja olla samalla luovan runollinen. Okei. Okay. Ja mitäs nyt tää... Joo, elikkä meillä olisi tässä tarjolla erilaisia muusapalveluita. Me voitais aloittaa ihan perusmuusauksesta, johon kuuluu kehuminen, henkinen paapominen, intohimoinen riitely ja seksuaalinen hurmos. Mulla on esittää todella hyviä tuloksia erottisesta ekopönkityksestä ja mä saan aina orgasmi yhdynnässä. Okei, se on hyvä. Mulla onkin ollut ongelmia naisten kanssa, jotka ei saa orgasmia. Heikko itse tuntu punkeen väkisin esiin. Joo, no mutta mun kanssa ei ole mitään sellaista ongelmaa, että mä oon aina saanut tosi helposti. Okei, hienoa.